Tervetuloa Ahtaaseen autotalliin. Että kyllä autotalliksi voi kutsua, mutta jonkinnäköinen varasto. Uusi vuosi pyörähtänyt käyntiin ja sekin pyöräilyn merkeissä taas. Tässä on nyt vuosi sahattu menemään tällä meikäläisen luomukupella. Ja on ajettu alamäkeä aika paljon ja polkua ja pitkää matkaa ja vaikka minkä näköistä on tullut tehtyä. Mutta se mitä mä en ole vielä tehnyt ja tutustunut on sähköpyöräily. Ja nyt olisi tarkoitus sitten lähteä pikkusen pidemmälle selvittämään sitä, että minkälaista on sähköpyöräily ylipäätään ja mitä vaihtoehtoja on tarjolla. En tiedä yhtään mitä on luvassa, mutta siihen lähdetään tutustumaan ja oikeastaan tehnyt tässä jo vähän niin kuin ennakkokarsintaa siihen, että minkälaista sähköpyörää sitten lähdetään hakemaan. Eli niin kuin tämä kupekin, niin tietenkin täysjoustoa ja laadukasta peliä noin yleensä ottaen. Ja sitten siinä on myös sellaisia vaateita itsellä, että esimerkiksi huoltopalvelujen, takuuasioiden ja niin edelleen tulee löytyä tästä läheltä Tampereelta, jotta asiat sitten sujuu mahdollisimman vaivattomasti jatkossakin. Mutta oikeastaan meillä on seuraavaksi luvassa tutustuminen pyörii ja lähdetään katsoa, mitä paikallisella sähköpyöräkauppialla on sanottavaa meille. Jes, mennään tutustumaan. Miksi sähköpyörä? Niin, sä oot sitä varmaan itseltäskin kysynyt jo, että minkä takia sä haluaisit siirtyä sähköpyörää. Sähköpyörän tarve, niitä niin kun syitä on ihan yhtä monta kuin niitä käyttäjiä. Eli jokaisella on se ihan omankaltainen tarpeensa siihen. Mä oon vanha tommonen alamäkirotta, niin kun mä vaadin aina vauhtia. Jos mä meen jollekin tavalliselle pyörälenkille, jos mä meen yksin, niin se on 45 minuuttia tohon suuntaan täysillä. Ja sitten katsotaan, että jaksas mä kotia. Mä saan ajettua kovaa niitä polkuja, mitä mä en välttämättä sillä tavallisella pyörällä jaksaisi ylläpitää sitä samanlaista vauhtia. Ja säkin oot varmaan kattonut peiliin. Että niin, se. Mutta mä mietin tässä, että onko tämä niinku huono asia, että jos luomulla mä nimenomaan yritän saada tätä keskivartalolihavuutta pois, niin estääkö tämä nyt sitten? Ei. Tässä tullaan just siihen, että kuinka sä käytät sitä pyörää. Että jos sä ajat koko ajan sillä täydellä teholla ja vaan vähän pyörittelet mukamas kampia, niin kyllähän se maha kasvaa. Mutta se, että kun pyörän paino on huomattavasti korkeampi kuin tavallisessa pyörässä, niin sä joudut myös aktiivisemmin tuo lenkkipolulla käyttämään sun ylävartaloa. Käsiä, selkää, vattaa. Okei, sun jalat ei välttämättä tietenkään vahvistu niin paljon kuin se muu kroppa. Mutta esimerkiksi sitten, kun on rajun sähköpyörälenkin jälkeen mennyt peilin eteen, niin se on vähän sama kuin katsoisi, kun olisi käynyt salilla. Kun taas sitten tavallisen pyörälenkin jälkeen rajut jalat ja semmoinen riutunut yläkroppa. Niin. Näistä taas. Mites no mä oon täysjoustolla nyt tähän mennessä ajanut, niin tietenkin täysjoustoa lähdetään kattoo, mutta 4 eri vaihtoehtoa. Mikä on ensinnäkin niinku hintahaarukka tällaisissa peleissä? Niin. No hintahaarukka on noin 6,5 tonnista 15 tonniin. Okei. Eli löytyy se perusalumiiniversio ja sitten löytyy se niin sanottu hammaslääkäriversio eli S-Works. Se ei ole meidän keksimä se hammaslääkärihomma, että se on jostain tuolta jenkeistä dentist model. Eli käytännössä niin kuin kalleimmissa peleissä on hiilikuitua ja sitten tuolla päässä on alumiinia. Joo. Koko mallisto tavallaan noudattelee täsmälleen samankaltaista runkoa. Runkomateriaali vaan vaihtuu, eli on se sitten alumiinirunko tai toi hienoin S-Works. Geometriat on samanlaiset kaikissa. Joo. Ja ne muunneltavuudet. Mites sitten muita eroja tulee? Siellä on iskarit, jarrut, vaihteet. Mitä niistä löytyy eroja? No, ihan samalla lailla kuin luomupyörissä, niin hinta perustuu aina aika lailla siihen kokoonpanoon, mitä on. Eli tietysti aina edullisimmassa mallissa on selkeästi edullisemmat osat ja muutenkin kokoonpano kuin taas sitten seuraavissa malleissa. Eli nyt tässä ihan edullisimmassa mennään kohtalaisilla osasarjoilla.
Spessu ei oikeastaan näihin sähköpyöriin ole edes tehnyt sellaista hinnat alkaen mallia. Mutta selkeästi niinku suurin ero levoalloimalleissa on 500 akku, kun taas sitten muissa malleissa se on 700 akku. Eli se akkukapasiteetti niin on 33% tavallaan niinku pienempi kuin sitten muissa. Mites sitten tässä nyt kun on tuommoisella hiilikuiturunkoisella luomulla ajanut, niin sehän on kovin kevyt se pyörä. Että mä oon kuullut, että nämä on melko raskaita laitteita. No joo, että jos nyt vaikka vanha pyörä painaa 13 kiloa, 14 kiloa, 9 kiloa, niin no sä oot sitten ajanut pyörillä, mistä minkä ajamisesta mä en nauti niin paljon, mutta anyway, niin painaahan nää. Joo. Mitä ne painaa? Alumiiniversiot on noin 24 kiloa. Joo. Mutta täytyy aina muistaa, että kun sä laitat pyörästä virrat päälle ja vaikka sen kevyimminkin avusteen, niin se tavallaan poistaa sieltä sen painon siitä pyörästä. Toki se käsiteltävyys poluilla on totta kai niin kuin raskaampaa, kun se pyörän oma paino on niin kuin korkeampi huomattavasti kuin se sun vanha. Mitäs sitten tavallaan tuolla päässä oli 26 kiloa, niin hiilikuit, mitä nämä painat? Siinä ollaan pikkasen päälle 20. Siellä on sitten myös tavallaan joka paikassa haettu sitä keveintä tai parasta mahdollista ratkaisua. Joo, eli se ei ole pelkästään runko, mikä on hiilikuitu. Ei, vaan ei vaan. Siellä on vanteet, siellä on kammet, kyllä. Siellä on tankoa. On haettu niin kuin kevyttä jarrua, tehokasta jarrua ja muuta. Et se on niin kuin se kokonaisuus sitten siellä huomattavasti niin kuin kevyempi. Vielä palatakseni vähän tuohon hintapuoleen, niin mikäs näistä nyt tietenkin moottori tuo lisää hintaa, mutta onko joku muu asia konkreettisesti, mikä näihin tuo niin kuin lisää hintaa verrattuna luomupyörään? No oikeastaan se on se sähköjärjestelmä, että muutenhan nämä fillarit on ihan niin kuin sähköttömät pyörät. Sähköpyörähän ei ole, se ei eroa millään tapaa niin kuin tavallisesta polkupyörästä osiensa puolesta, ainoa vaan, että runko on jouduttu suunnittelemaan sitä moottoria ja akkua varten. Joo. Mites toi niinku sähkö käytännössä toimii, että painanko mä nappia, niin mennään lujempaa vai? No, joskus olisi kauhean kiva, kun mentäis pelkällä napilla tietysti, mutta homma menee niin, että kun sä oot sieltä valinnut ja sun siihen kohtaan, missä sä nyt ootkaan ajamassa, niin sen avustetason, niin aina kun sä tuotat itse voimaa, niin se järjestelmä sitten avustaa sua. Okay. Ja sitten kun mennään sen lakisääteisen 25 kilometriä tunnissa ylitte, niin se stoppaa se. Eli puhutaan sähköavusteisesta polkupyörästä. Joo. Ja polkupyöräänhän sä poljet ja sit siinä se sähkö avustaa sitä. Eli käytännössä niin, että mitä lujempaa mä poljen, sen enemmän tuo moottori tarjoaa mulle tuolla. Vai voiko sitä säätää? No, tää on upea kysymys aina, kun puhutaan Spessun levoista. Eli Spessun tää oma appi ja tää järjestelmä, kuinka tää toimii, niin sä pystyt personoimaan ton pyörän just sulle. Okay. Eli sä pystyt sieltä säätämään sitä niin sanottua avustetasoa, mikä on kaikissa sähköpyörissä. Eli se, että kuinka paljon sä itse joudut niin tekemään töitä, kun se avustus on mukana. Yeah. Mutta Spessuissa me päästään säätämään myös sitä piikkitehoa. Eli kun puhutaan, että tässä on 90 newtonia vääntöä, niin me voidaan jollekin avustustasolle antaa vaikka vaan 50% siitä. Eli silloin siellä 45 newtonia on maksimissaan mukana. Okay. Ja sen lisäksi me pystytään säätämään sitä, että kuinka nopeasti se reagoi siihen sun polkemiseen. Että onko se semmoinen valo päälle, valo pois, semmoinen kunnon räkäsy, vai tuleeko se sieltä jouheemmin mukaan. Eli niin kuin luonnollisempi, lähempänä sitä tavallista fillaria. Ja sitten me totta kai pystytään sitä niin sanottua sutlea säätämään sieltä, eli sitä, jos sä esimerkiksi puhkeet täysin lenkillä, mutta sulla on hyvin batteria jäljellä, niin sä lyöt ne täysille, niin kutakuinkin riittää, että sulla kammet pyörii ja se moottori avustaa sun sieltä himaa. Okay. Mutta siinäkin on edelleen se, että sun pitää pyöritellä niitä kampia. Niin just. Eli kaikki voima perustuu siihen, että kammat pyörii jollain tavalla. Miten sitten huoltopuoli näissä vehkeissä? Miten paljon moottori vaatii, ylipäätään toi koko sähköratkaisu, niin vaatii huoltoa? Vaatiiko ne huoltoa? No, jos nyt ajatellaan sähköpolkupyöriä yleensäkin, niin se huollon tarvehan on ihan vastaava kuin on niin kuin tavallisissa fillereissa. Nämä sähköjärjestelmät on ihan yhtä fiksuja lähestulkoon kuin autoissa. Eli
suurin osa ongelmista on ratkaistavissa sillä, että lyödään vaan niin kuin piuhan perään se pyörä ja kuitataan joku virhe. Niin, joku virhekoodi, että pyörä on saattanut olla vaikka jonkun kahvipaussin aikana niin pirun kauan suorassa auringon valossa ja sieltä on tullut vaikka joku lämpöpiikki. Mites takuupuoli tämmöisissä sitten on, että, ja ylipäätään takuu kautta sitten, että jos mä haluan huollattaa vaikka pyörää, niin onko teillä tarjota? No, totta kai, varsinkin kun mä tulin taloon, niin Motokeitaalle tuli laaja huoltopalvelu niin kuin fillareihin. On se sitten nämä sähkösysteemit, ei tarvi olla edes spessun pyörä, kun selvitään niistä sähköhommista. Joo. Ja rokkarin iskarihuollot onnistuu täällä ja huolletaan myös muitakin pyöriä kuin spessun pyöriä. Että ajatus on se, että kun se asiakkuussuhde tehdään siinä vaiheessa, kun pyörä ostetaan, niin on se auto tai mikä tahansa tämmöinen laite, mikä tarvii huoltoon, niin sehän on aina helpoin palauttaa huoltoon siihen pisteeseen, mistä se on noudettu. Joo. Mutta jos pyörässä on ongelma, on se meiltä ostettu pyörä, tai on se tuote, mitä me edustetaan, niin kyllä me semmoisen kanssa totta kai mielellämme autetaan ja ratkaistaan se niin kuin asiakkaan hyväksi se homma. Että. Seuraavaksi varmaan olisi edessä sitten se, että pitäisi päästä varmaan jotain sitä testaamaan. Joo, meiltä löytyy. Konkreettisesti. Että. Meillä on nyt totta kai tässä kausi vähän vaihtumassa, mutta meillä on normaalisti noin 8 kappaletta, 8-10 demopyörää. Kaikkihan ei ole tietenkään näitä niin kuin turbolevoja. Joo. Meitä löytyy sitä kevyt sähköpyörää, sitä SL-mallia, löytyy kaupunkipyöriä ja sitten kippurasarvistakin sähköpyörää. Okay. Mutta sulle meille onneksi löytyy kyllä tuosta niin kuin testipyörää oikein kokosta. Noniin, pääsee kokeilemaan vähän minkälainen peli on kyseessä. Ja noiden demopyörien kanssa meillä on ehdottomasti se ajatus, että se ei ole pelkästään sitä, että sä tuossa vähän huruttelet parkkipaikalla ja oot tästä tontilta 15 minuuttia poissa, vaan ajatus on se, että ne on kalliita hankintoja ja ne on monelle tosi erilaisia kulkuvälineitä, mikä se on ollut esimerkiksi se vanha maastopyörä. Niin se vietäisi sinne omalle tutulle polulle ja sinne omaan arkeen, jotta sä tiedät, että onko tää se sun juttu. Ei mitään, sitten me lähdetään katsomaan tuota teiltä tuota sopivaa laitetta ja mä lähden kokeilemaan, miltä se tuntuu tuo polulla. Ja mä kiitän oikein paljon, oli oikein kattava esittely. Näistä taas itsekin oppii ymmärtää enemmän, että minkälaisia pelejä on kyseessä, mutta minä kiitän. Ei mitään, hyvä. Katsotaan sulle se pyörä kuntoon ja mennään koeille. Näin. No niin, siinä se nyt olisi sitten. Kävin tosiaan tänään hakemassa Motokeitalta spessun turbolevo komppi pyörän tätä vuosimallia. Ja tää on tosiaan 700 wattisella akulla ja Prosen uudella 2.2 koneella. Ja täytyy sanoa, että nyt tässä ensimmäiset 2-3 kilometriä takana tuolta Motokeitalta tähän, niin oli erilaisia, kun on luomupyörällä tottunut tulee. Varsinkin tietenkin tää viimeinen kiipeäminen tähän mäelle. Kaikki, jotka täällä on käynyt, niin tietää, että toi rinne on haastava tossa tulla. Ja tällä pyörällä se oikeastaan oli, kun pikkusen paino koneesta lisää pyyntiä, niin ei ollut tavallista suoraa ajoa tai tasasajoa sen vaikeampi. Toki ahdasta polkua, mutta sydän ei paukkunut siellä 180 koko ajan. Ja seuraavaksi me lähdetään sitten kokeilemaan, että minkälainen tämä pyörä on alamäessä. Et nyt kun ollaan päästy tänne ylös, niin lähdetään katsoa, että tämmönen vähän raskaampi pyörä, miten se taipuu tuo ahtaalla polulla alamäessä ja muutenkin tuolla. Tähän oli asennettu valmiiksi Motokeitaan toimesta piikkipyörät, joten tämä talvi ajoo astetta helpompaa sitten, että varsinkin jäällä pitää erinomaisesti. Mutta lähdetään tosiaan katsoa, minkälainen pyörä on kyseessä sitten tuo polulla. Katsotaan sen jälkeen vähän fiiliksiä, että mitä me saatiin tänään aikaiseksi. Toivottavasti ei kaaduta kauhean monta kertaa. Jes, ei muuta kuin menoksi. Ai.
Dodi. Se olisi sitten ensimmäinen sähköpyörälenkki takana. Kunnollinen sellainen. Kävin tosiaan niin kuin näitteni pyörähtämässä tuossa Teivo Harjulla. Ja oli kyllä ihan huikeeta. Sanotaanko näin, että olen paljon kuullut positiivista puhuttavan hyvistä etenkin täysjoustosähköpyöristä tuolla maastossa ja tuommoisella kapealla haastavalla polulla, jossa on paljon nousuja, paljon laskuja. Nyt tavallaan se oma kokemus tuosta hommasta, niin tuommoinen sähköpyörä pystyy pyöristämään lähes kaikki muodot tuolta polulta, eli ei ole niin väliä, onko ylämäkeä, alamäkeä, tasasta. Kaikki menee ja ylämäkiin ei tarvitse puuskuttaa. Sykkeet pysyy, sanotaanko, että tasaisena koko ajan. Pystyy puristamaan tai jaksaa puristaa myös alamäet, kun ei ole ensin ylämäen päälle puuskuttanut ja sitten on sykkeet korkealla, kun pitäisi laskea. Eli tavallaan niin kuin koko ajan pysyy semmoinen tempo päällä huolimatta siitä, että onko tosiaan ylä- vai alamäki kyseessä. Vähemmän ehkä oletin tuolta pyörältä kuin mitä se sitten oikeasti oli ja kuinka paljon se antoi tavallaan sitten niin kuin nautintoa tuohon ajamiseen vielä enemmän kuin tuommoinen luomupyörä. Ja nyt lähdetään sitten seuraavaksi tuonne takaisin motokeitaalle ja seuraavassa jaksossa sitten tutustutaan vähän tarkemmin tuohon, että minkälainen on mahdollinen ostoprosessi tästä asiasta ja katsotaan, päästäänkö me minkälaiseen sopuun tässä, mutta lisää sähköpyöräilystä ja sen maailmaan tutustumisesta monelta erikin kantilta tulossa vielä jatkossa, eli stay tuned ja tilatkaa kanava, jos tykkäätte fillaroinnista tai matkustamisesta tai tämän tyylistä jutuista, niin kanava tilaukseen ja ei muuta kuin näkemisiin. We'll be right back.